Elikkä se olisi taas Jule Games tässä täällä ja pelataan yksi matsi Survival Gamesia ja uploadaan taas. Super Major. Pookilo! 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 Mitäs se on? Käsifaitti! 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 Joo, en mä varmaan taas kappuita. Eikä niitä mun pitäis liikaa. Kiitos. En mä tuu voittaa tänään, koska mulla ei oo mitään kamoja, niin mun pitäis varmaan saada miekkaa, elikkä täältä mä saan miekkaa. No, kyllä tämäkin. Sinne mä jätän kaikki muut. Elikkä tää on minun ja mun kaverin yhteinen kanava. Joka ei ole kyllä... Musta tää on aika hyvä nimi. Koska tääkin keksittiin vaan ihan silleen... Tää nimi keksittiin vaan niinku... Sormien napsattamalla mä en pysty napsattaa. Mutta niin... Nimut. Ujuma. Tää alkaa deadmati. Että mä vihaan mun pikkusyys. Onko... Ei ole pookilo poli. Täällä ei ole niinku... Koska täällä on tiil 2. Jos tiil 2 pistää. Mä en nyt muista missä puskassa saa olla. Mutta... Give me that.
Missä pussassa se nyt on? Kukaan ei tiedä. Pistäkää kommentteja, missä puskassa se oli. Se on jossakin näistä. Mä vaan nyt puhun hiljempaa. Se ei oo vissiin näissä missään. Pistäis tää vittua. En mä jaksa nyt. Mä voisin mennä permaspawnille ja kuolemaan. Mä oon jo 20 krediittiä. Oi jumalapää. No. Tarvisin